Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa minunkin puolesta tähän yhdessä sanoja sävelin iltaan, jonka teemana on Tulevaisuus ja toivo ilmestyskirjassa viisiosaisen luennon kolmas osa. Viimeksi päästiin lukuun 4, jossa Johannes näki näyn taivaallisen Jumalan palveluksen ja toi jo edellisellä kerralla esille, kuinka monta kertaa vaikeiden näköalojen edessä Johannes pääsee näkemään sen päämäärän, joka on jokaisella Jeesuksen seuraajalla, Jumalan lapsella, tuleva maailman kirkkaus. Eli ikään kuin taivaskin on välivaihe, Jeesus on avannut oven uuteen taivaaseen ja uuteen maahan. Ja tämä on se toivon näkökulma, joka koko ajan välähtää tuossa tasaiseen tahtiin, kun Johanneksen ilmestys etenee. Eli luvussa 4, niin kuin mainitsin, oli taivaallinen Jumalan palvelus, ja siellä keskiössä oli elävä Jumala valtaistuimella. Siellä oli Jeesus teurastettu karitsa ja 24 vanhinta, jotka on ymmärretty, että edustaa Israelin 12 sukukuntaa ja 12 apostolia. Ja sitten 4 olentoa, jotka on hyvin monta kertaa selitetty, että ovat 4 eri evankeliumia. Mutta nyt haluan kiinnittää huomiota tuohon luvussa 4 jo mainittuun 7 soihtuun, eli jotka selitettiin luvussa Jumalan 7 hengeksi. Eli tästä täydellisestä pyhästä hengestä haluan lähteä nyt liikkeelle. Eli mainitaan niin ilmestyskirja luvussa 4 kuin luvussa 5. Ja otan tuon luvun 4 jakeen 5. Valtaistumista lähti salamoita kuin ukkosen jyly, ja sen edessä oli 7 soihtua, Jumalan 7 henkeä. Ja aikaisemmin kävin läpi sitä lukusymboliikkaa, joka kuvastaa Raamatussa ja seemiläisyydessä tiettyjä asioita, ja 7 on tällainen täydellisyyden luku. Ja haluan aina painottaa, että kysymys ei ole numerologiasta, joka on harhaa, vaan lukusymboliikasta, jolla pyritään kuvaamaan niin kuin tässäkin tapauksessa niin kuin täydellisyyttä, eli täydellistä pyhää henkeä. Ja nyt tämä liitettiin Jumalaan, joka istui tuolla valtaistuimella. Ja luvussa 5 ja kesä 6 Johannes edelleen. Ja minä näin, että valtaistuimen ja 4 olennon edessä vanhinten keskellä seisoi karitsa. Se oli kuin teurastettu, ja sillä oli 7 sarvea ja 7 silmää, ne Jumalan 7 henkeä, jotka on lähetetty kaikkialle maailmaan. Tuo Jumalan pyhän hengen olemus, sehän on persoona. Hyvin monta kertaa me ajatellaan, että se on voima, vaan se on nimenomaan persoona, jonka tehtävänä, yksi Jumalan 3 persoonasta, jonka tehtävänä on erityisesti kirkastaa Jeesusta Kristusta maailman sovittajana, jos Jumala sovittaa maailman, lunastajana, kuka hän ostaa meidät vapaaksi, kun me tunnustetaan syntymme, uskotaan meidät anteeksi ja halutaan seurata häntä. Hän lunastaa meidät vapaaksi Jumalan oikeudenmukaisen tuomion alta kadotuksesta ihanaan toivon ja tulevaisuuden näköaloihin iankaikkiseen elämään. Ja hänessä saadaan iankaikkinen vanhurskaus eli Jumalalle kelvollisuus. Ja tämä on se, ajattelen, pyhän hengen tärkein tehtävä. Kirkastaa Jeesusta Kristusta ja hänessä olevaa täydellistä pelastusta. Ja nyt molempiin liitetään Johanneksen ilmestyksessä tämä täydellinen pyhä henki. Mutta ennen kuin jatkan siitä, niin haluan ottaa tämän teurastetun karitsa. Aika harvoin me ajatellaan, että Jeesus on teurastettu. Se on uhritermi. Kaikki vanhan liiton ilmestysmajan ja temppelipalvelukset uhrit tähtäs tuohon uhriin, jonka Jeesus antoi ja ikään kuin lepytti, jos näitä tätä sanaa voi käyttää, Jumalan. Jumalan oikeudenmukainen tuomio kohtasi Jeesusta, joka suostui uhrikaritsaksi. Hän kelpasi siihen,
koska hän oli olemukseltaan ihminen niin kuin mekin, mutta kuitenkin ilman syntiä. Hänen ei tarvinnut kuolla ja kärsiä omien syntiintään. Niinpä hän kelpasi sijaiseksi, meidän sijaiseksi ristillä, ja otti kantaakseen meidän syyllisyytemme. Ja nyt Jumala tuomitsi hänessä koko ihmiskunnan synnin. Näin Jumala tuli sovitetuksi. Ja nyt tuo pyhä Jumala voi pyhyyttää loukkaamatta, rakastaa täydellä isän rakkaudella jokaista, joka turvaa Jeesukseen ja uskoo syntinsä anteeksi hänen nimessä ja veressä. Hänen säilyttää pyhyytensä, synti on tuomittu, ja hänen Jumalan isän rakkautensa voi esteettä virrata jokaiselle ihmiselle, joka Jeesukseen turvaa. Ja nyt me ollaan mielestäni aivan evankeliumin ytimessä, jossa näkyy se Jumalan rakkaus. Ja sen keskiössä on risti. Ja tähän liittyy se, että Jeesus on teurastettu. Hän on teurasuhri. Ja tähän liittyen Paavali sekä Pietari nostaa tuon näkökulman selkeästi esille. Jollekin se saattaa tuntua vaikealta, että käytetään tämmöisiä termejä, mutta se liittyy Jumalan sovittamiseen. Hän on pyhä majesteetti, absoluuttinen pyhyys ja puhtaus. Hän ei voi lähestyä ihmistä, ellei ole joku, joka sovittaa hänet. Ja nyt tuo lankeemus, joka ihmisillä tapahtui siellä paratiisissa, niin se täytyy sovittaa. Jumala ei voinut sitä katsoa läpi sormien. Ja näin hän jo ennen maailman perustamista, ilmestyskirja myöhemmin tuo sen esille, oli suunnitellut, että hänen poikansa syntyy ihmiseksi. Ja siinä tapahtuu maailman sovellus, lunastus ja iankaikkisen vanhurskauden tuottaminen. Ja tähän Paavali viittaa ensimmäisen korinttalaiskirjassa 5:7. Puhdistakaa siis talonne hapantaikinasta, eli meitähän verrataan meidän sisimpään taloon tai vanhan käännöksen huoneeseen. Ja meidän sisimpänä on niin kuin huone. Ja nyt me saadaan puhdistua ja hapantaikinasta eli synnistä Jeesuksen uhriveren kautta. Alati Johannes tästä kertoo ensimmäisessä kirjeessä, ensimmäisessä luvussa hyvinkin yksityiskohtaiseksi. Jeesuksen veri puhdistaa. Se on jatkuva preesis alati meitä, kun me eletään armossa, anteeksi antamuksessa ja halutaan siinä pysyä. Puhdistakaa siis talonne hapantaikinasta niin, että teistä tulee uusi taikina. Happamattomiahan te olettekin, eli synnyttömiä, sillä meidän pääsiäislampaamme Kristus on jo teurastettu. Itsessään syntisiä, mutta kun Kristus asuu meissä, Jumala näkee meidät, niin kuin vanha käynnys sanoo, Kristuksessa. Meidät on puettu hänen vanhurskauteensa, täydelliseen pyhyyteen ja puhtauteen, luettu nuhteettomuuteen. Ja Jumala näkee meidät hänessä. Meidät on puettu hänen. Ja näin se peittää meidän syyllisyytemme. Ja me ollaan saatu anteeksi synnit. Ja tuo Kristus on teurastettu, joka on tämän kaiken mahdollistanut. Hän on ollut uhri karitsa. Ja siihen liittyen ensimmäinen Pietarin kirja ja luku 1:18-19. Tiedättehän, ettei teitä ole lunastettu isiltä perimästänne tyhjänpäiväisestä elämästä millään katoavalla tavaralla, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen tuo virheettömän ja tahdottoman karitsan kalliin veren. Ja siinä on se ydin, jonka takia pyhä Jumala voi pyhyttää loukkaamatta. Armahtaa antaa anteeksi jokaiselle, joka Jeesuksen turvaa. Mutta mä palaan tähän Jumalan 7 henkeen ja Jeesuksen 7 henkeen, 7 silmään, täydellisesti kaikki tietävän näkevän Jumalan henkeen. Hebrealaiskirjeessä luvussa 4, jos muistan oikein, niin se menee näin, että Jumalan sana on elävä ja väkevä. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvään ja viiltää hankiin, halki sielun ja hengen nivelet ja luiden ytimet. Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki, mikä on luotu, on avointa ja alastonta hänelle, jolle meidän on tehtävä tili. Eli Jumala on kaikki näkevä ja tietävä.
Ja nyt tuota täydellisyyttä kuvaa tuo 7 luku taas. Hän on näkevä kaiken. Ja tuon pyhän, kaikki tietävä ja näkevä Jumala edessä saa olla sellaisena kuin on. Juuri tuo Jeesuksen uudetään. Täysin sellaisena kuin on. Tulla heikkouksineen, tulla lankemuksineen, pyytää anteeksi, uskoa anteeksi ja lähteä jatkamaan matkaa vapautettuna syyllisyydestä. Jos on asioita pitää hoitaa toisten kanssa, niin niitä on hyvä hoitaa silloin, kun tietää, että se on viisasta ja aiheellista. Mutta että juuri tuo Jeesuksen uhri mahdollistaa kaiken tämän. Ja tuo henki lähtee Johanneksen ja Luukkaan evankeliumin mukaan isästä ja pojasta. Johannes näki sen ilmestyskirjassa luvussa 4 ja 5 isän täydellisenä 7 soihtuna pyhänä henkinä ja pojan täydellisenä pyhänä henkinä luvussa 5. Ja Johannes kirjoittaa luvussa 14 ja 26 puolustaja pyhä henki, jonka isä minun nimessäni lähettää, opettaa teille kaiken ja palauttaa mielenne kaiken, mitä olen teille puhunut. Isä lähettää. Ja sitten Luukas 24, 49. Minä lähetän teille sen, minkä isäni on luvannut. Pysykää tässä kaupungissa, kunnes saatte varustukseksenne voiman korkeudessa. Tuo täydellinen henki lähtee isästä ja pojasta. Ja apostolien teossa tuo lupaus, jonka Johanneksen evankeliumissa ja Luukkaan evankeliumissa Jeesus antoi, muuttuu täyttymykseksi Pietarin helluntaisaarnassa. Eli apostolien teot luku 2 ja 33. Jumala on korottanut hänet oikealle puolelleen ja hän on ottanut vastaan isän lupaaman pyhän hengen lahjan ja vuorottanut sen niin kuin te voitte nähdä ja kuulla. Jeesus on merkittävällä tavalla keskiössä kaikissa pelastushistoriaan ja maailmanhistoriaan liittyvissä asioissa. Raamatun kautta me ymmärretään, että Jeesuksen kautta Jumala on luonut maailmat. Siis kaiken. Näin tulee useassa kohti Uuden testamentin ilmoituksessa esiin. Pojan kautta hän luo näkyvän ja näkymättömän maailman. Ja pojan kautta hän vuodattaa oman henkensä. Ja nyt tuo henki ei ole rajoittunut niin kuin Jeesus oli lihansa täynnä yhteen paikkaan yhdellä kertaa. Nyt hän voi, niin kuin on tuonut useamman kerran esille, olla Helsingissä, olla Tukholmassa, olla Etelä-Amerikassa, olla tässä meidän keskuudessa ja ennen kaikkea meidän sisimmässä, joka on äärimmäisen suuri etuoikeusta. Pyhä, ääretön Jumala tulee henkensä kautta asumaan äärelliseen, rajalliseen ihmiseen. Käsittämättömän suuri asia. Jos me oivallettaisiin ja ymmärrettäisiin pohjaan saakka, niin mä luulen, että me ei välttämättä kuiskattaisi halleluja, vaan meillä nousisi kädet ylös, että mistä on kysymys. Se on sinetti, näin apostoli Paavali kertoo, jolla Jumala tunnistaa oman lapsensa, kun hän näkee pyhän hengen kautta sinetin. Ja Nikaian uskontunnustus, joka laadittiin vuonna 325 Nikaiassa harhaoppia, muun muassa gnostilaisuutta vastaan, jota pidetään kaikkein niin kuin, tällaisena ehkä tärkeimpänä ja idän ja lännen kirkkoa kokoavana uskontunnustuksena, niin sen sanotaan pyhän hengen kohdasta juuri näin, mitä Johannes näki luvussa 4 ja 5, ja sitten minkä Jeesus ilmasi, että isä hänen kauttansa lähettää, ja nyt se on koottu hyvin tärkeäseen uskontunnustukseen. Uskomme pyhään henkeen, Herran ja eläväksi tekijään, joka lähtee isästä ja pojasta ja jota yhdessä isän ja pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan ja joka on puhunut profeettojen kautta. Näin siis se on tiivistetty hyvin, hyvin pähkinänkuoreen ja minusta erinomaisella tavalla. Ja apostolien teot kertoo pyhästä hengestä erityisesti sen lahjaluonteesta. Mä oon neljä kohtaa sieltä niin tiivistänyt sen. En ollut
rupeaa luettelemaan noita kohtia, jos oma raamattu tuntinsa, mutta ne löytyvät siis apostolien teosta useista kohti. Ja ensimmäinen on se, että se on lupaus. Se on lupaus. Ja se lupaus on mennyt täyttämykseen. Sitten se on lahja. Sitä ei voi ansaita, vai se lahjoitetaan ihmiselle. Ja se annetaan. Eli tuo lahja annetaan, sitä ei oteta. Vai se lahja annetaan ja se saadaan ottaa vastaan. Ja jotenkin mä ajattelen tänä päivänä, luen myös itseni siihen joukkoon, että me voitais olla niin kuin Jumalan armon ja totuuden hengen edessä avoimempia vastaanottamaan, kun me kyetään olemaan. Me selvitään niin hyvin itse, me paljon järkeillään asioita ja me menetetään, sanon varovasti, se pidennetty käsimässä, joka Jumalan henki voi olla meissä ja meidän kauttamme, kun palvellaan omalla paikalla, omilla lahjoilla, armolahjoillakin ja oman persoonan kautta. Eli jos me ollaan turvallisesti Jeesuksen nimessä ja veressä, hänen henkensä edessä avoimia, Jumala voi yllättää meitä, varustaa meitä ja antaa jotakin sellaista, jota me ymmärretään, että se tulee ulkopuolelta ja se on tarkoitettu palveluun, oman uskon vahvistukseksi ja seurakunnan rakennukseksi. Ja toivon, että tämä Jumalan hengen läsnäolo sanaa kirkastavana, Kristusta kirkastavana ja armolahjojen kautta yhä vahvempana voisi olla rakentamassa meitä yhteisissä kokouksissa. Herra, armossa tämän suoko. Olen korostanut tuota 7 lukua liittyen tähän Jumalan henkeen, joka lähtee isästä ja pojasta, joka näkyy siellä Johanneksen ilmestyksen luvussa 4 ja 5. Ja mulle tuli mieleen aikanaan, kun tätä Johanneksen ilmestyskirjaa tutkiskelin, niin Jesajan kirjan luku 11 ja sen jakeet 1-2. Iisain kannosta nousee verso, vesa puhkeaa sen juuresta ja kantaa edellään. Hänen ylleen laskeutuu Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, taidon ja voiman henki, totuuden tuntemisen ja Herran pelon henki. Ja nyt puhutaan Jeesuksesta, siitä ei ole epäselvää. Noin 700 vuotta ennen Jeesuksen syntymää Jesajan kautta tulee tämä profeetia. Ja tässä on 7 kappaletta Jumalan täydellisen hengen olemukseen liittyviä ominaisuuksia. Ja kun näiden edessä on, niin kaikki on äärimmäisen hyviä asioita. Äärimmäisen hyviä asioita. Ja jotenkin tulee semmoinen tunne, että Herra, kun mä saisin näistä Jumalan hengen olemuksista jotakin elää vahvemmin omassa elämässäni todeksi. Jumalan armosta ja Jumalan hyvyydestä. Että hänen henkensä voisi olla läsnä, se voisi antaa viisautta, ymmärrystä, taitoa, toimia, sanoa oikein. Se voisi olla voimana kirkastamassa Jeesusta, jonkun kautta paranee sairaita, jonkun kautta tulee rohkaisua ja niin edespäin. Ja totuuden tuntemisen henki, erittäin ajankohtainen tänä päivänä. Erottaa valhe ja erottaa totuus. Ja Herran pelon henki, eli ymmärtää ja oivaltaa se Jumalan olemukseen liittyvä näkökulma, että hän on pyhä ja majesteetti, oikeudenmukainen myös silloin, kun hän tuomitsee ja rankaisee, kun hän taivuttelee ihmistä tai kansakuntaa takaisin yhteytensä, niin että hän saa antaa siunauksensa, joka on hänen suurin tarpeensa. Sitten siirrytään, oikeastaan jatketaan luvusta 5 ja mennään lukuun 6. Ja se on otsikoitu meillä luvussa 5 nykykäännöksessä Karitsa ja sinetetty kirjankääntö. Ja
luettua luvun 5-6 ensimmäistä jäi. Minä näin, että valtaistuimella istuvan oikeassa kädessä oli kirjakäärä. Se oli kirjoitettu täyteen molemmin puolin ja sinetöity 7 sinetillä. Ja minä näin mahtavan enkelin, joka kuulutti kovalla äänellä, kuka on arvollinen avaamaan kirjan ja murtamaan sen sinetin. Mutta ei ollut ketään, ei taivaassa, ei maan päällä eikä maan alla, joka olisi kyönyt avaamaan kirjan tai edes katsomaan siihen. Minä itkin katkerasti, kun en löytänyt ketään, joka olisi ollut arvollinen avaamaan kirjan tai katsomaan siihen. Johannes ymmärtää, että nyt jotakin merkittävää sisältää tuo sinetöity, molemmin puolin täyteen kirjakäärä. Mutta sitten yksi näistä valtaistuimen ympärillä olemista 24 vanhimmasta sanoo Johannekselle, älä itke, Juudan heimon leijona, Daavidin juuriverso, on saanut voiton. Hän avaa kirjan ja murtaa kaikki 7 sinettiä. Ja minä näin, että valtaistuimen ja 4 olennon edessä vanhiten keskellä seisoi karitsa. Se oli kuin teurastettu ja sillä oli 7 sarvea ja 7 silmää. Sarvi kuvaa voimaa, Raamatussa 7 silmää, kaikki näkevyyttä, tietävyyttä. Ne Jumalan 7 henkeä, jotka oli lähetetty kaikkelle maailmaan. Se astui lähemmäs ja otti kirjan valtaistuimilla istuvan oikeasta kädestä. Eli Jeesus oli arvoinen ottamaan ja avaamaan nuo sinetit. Ja nyt tänä iltana näistä 6 sinetistä näkökulmia ja nimenomaan haluan viedä niitä Jeesuksen eskatologisen puheen kanssa yhtä matkaa. Ja on ottanut nyt sen Matteuksen evankeliumista vuodesta 24. Jeesuksen eskatologiset puheet löytyy myös Markuksen evankeliumin luvusta 13. Eli eskatologinen tarkoittaa Jeesuksen lopun aikaa koskeva puhe, loppuhuipennusta. Se löytyy siis Matteus 24, Markus 13, Luukas 17 ja Luukas 21. Ne on ne paikat, mistä löytyy Jeesuksen teksti. Ja nyt käytän tuota Matteus evankeliumin lukua 24 yhtä aikaa, kun menen noita sinettejä läpi. Ja luvussa 6 lähtee liikkeelle. Minä näin, kuinka karitsa avasi ensimmäisen 7 sinetistä ja kuulin 1/4 olennosta sanovan ukkosen tavoin jyrisellä äänellä, tule. Ja samassa näin valkoisen hevosen ja sillä, joka istui hevosen selässä, oli jousi. Hänelle annettiin seppele ja seppelöitynä voittajana hän lähti uusia voittoja kohti. Ja haluan korostaa tätä viimeistä kohtaa nyt tässä dian tekstissä. Eli se on ilmestyskirjan luku 6:8. Ratsastajille, näille 4 ratsastajille, joista tämä on valkoinen hevonen, sillä ratsastava on ensimmäinen, annettiin valta 1/4 osaan maata. Ei koko maahan, vaan 1/4 osaan maata. Ja tätä on opetettu niin, että tämä olisi evankeliumi, ja sitten taas toinen näkökulma, että tämä on valhe. Eli saatanan voittokulku maailmassa. Ja jos jompikumpi pitää valita, ja mä valitsen jälkimmäisen, eli valheen. Ja miksi? Kun Jeesus, mä hetken meidän päästä lähetyskäsin. Otan ensin toisen korinttilaiskirjan luvusta 11, 4, 13 ja 14. Paavali Korintin seurakunnalle, jossa oli paljon valheapostoleja jo Paavali. Aikanaan on ihmisellä luvun. Sillä jos joku tulee ja saarnaa jotakin toista Jeesusta kuin sitä, jota me olemme saarnanneet, tai jos te saatte toisen hengen kuin minkä olemme saaneet, tai toisen evankeliumin kuin minkä olette vastaanottaneet, niin sen te hyvin kärsitte. Sillä semmoista ovat valheapostolia, petollisia työntekijöitä, jotka tekeytyvät Kristuksen apostoleiksi, eikä ihme, sillä itse saatana tekeytyy valkeuden enkeliksi. Näin siis apostoli Paavali, ja minkä takia valkeuden enkeliksi, että saisi eksytettyä ja harhautettua, jos mahdollista, valitutkin. Ja haluan aina korostaa, että Jumalan sanan tunteminen on tässä näkökulmassa erittäin tärkeä, monessa muussa. Se on Pyhän Hengen tärkein väline, kun me erotetaan valheen
Ja mä sanon, että tänä päivänä ja tulevaisuudessa tullaan tarvitsemaan yhä enemmän Jumalan sanan tuntemusta niin, että Jumalan pyhä henki voi osoittaa valheen ja totuuden. Näin ajattelin jo tänä päivänä. Ja Jeesuksen lähetyskäskyssä hän itse sanoo, että menkää Matteus 28, muistaakseni luvun jälkeen 18 ja 20, eli tuo Matteuksen evankeliumi päättyy lähetyskäskyyn. Ja lähetyskäsky sisältää ajatuksen, että menkää kaikkein maailmaan ja julistakaa tätä evankeliumia ja opettakaa. Siellä ei anneta rajoitusta neljänteen osan maata, vaan päinvastoin kaikkein maailmaan. Nyt valkoisellekin hevoselle annettiin raja. Vain neljänteen osan maata saat vaikuttaa. Vaikea yhdistää Jeesuksen lähetyskäskyä evankeliumin näkökulmasta, että se on rajoitettu. Ei, vaan se on tarkoitettu kaikkeen maailmaan. Ja Jeesus itse sanoo Matteuksen evankeliumissa 24, eli tässä eskatologisessa puheessa, jakeet 3 ja jakeet 5, kun Jeesus sitten istui Öljymäellä, eikä siellä ollut muita, opetusopit tulivat hänen luokseen ja kyselivät, sano meille, milloin se kaikki tapahtuu, mikä on merkkinä sinun tulostasi ja tämän maailman lopusta. Jeesus vastasi, varokaa, ettei kukaan johda teitä harhaan. Monet tulevat esiintymään minun nimelläni, he sanovat, minä olen Messias ja eksyttävät monta. Eli ensimmäinen sinetti tästä näkökulmasta valhe ja Matteuksen evankeliumin eskatologinen teksti lähtee täsmälleen samalla varoituksella. Katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Ja on loogista, että Johanneksen ilmestyksen ilmestyskirjan sinetit kulkevat käsi kädessä Jeesuksen eskatologisen tekstin kanssa, koska kysymyksessä on ilmestyskirjassa Jeesuksen Kristuksen ilmestys, jonka Jumala antoi hänelle ja enkelivälityksellä antaa Johannekselle ja Johanneksen kautta kirjoitettuna 7 seurakunnalle ja nyt ilmestyskirjassa kaikkien aikojen seurakunnalle ja tänä päivänä myös meille. Ja se on Jeesuksen Kristuksen ilmestys. Ja sama puhuu eskatologisissa teksteissä Matteus 24, joka on loogista, että nämä kulkevat käsi kädessä ja taas vahvistaa Raamatun johdonmukaisuutta ja luotettavuutta. Toinen sinetti, tulipunainen hevonen, sitä ei tarvitse selittää. Ilmestyskirjan luku 6, jakeet 3 ja 4. Kun karitsa avasi toisen sinetin, kuulin toisen olennon sanovan, tulee. Nyt tuli esiin toinen tulipunainen hevonen. Sille, joka istui hevosen selässä, annettiin valta riistää rauha maan päältä ja panna ihmiset tappamaan toisiaan. Hänelle annettiin iso miekka. Ja Jeesus eskatologisessa tekstissä ihan kronologisesti etenee samalla tavalla kuin ilmestyskirjan luku 6 sinetit. Matteus 24 ja 6 ja 7 alkuunsa. Te kuulette taistelun ääniä ja sanomia sodista, mutta älkää antako sen pelästyttää itseänne. Niin täytyy käydä, mutta vielä ei ole loppu käsillä. Kansa nousee kansaa vastaan ja valtakuntaa vastaan. Ja minultakin on kysytty, että eletäänkö nytten niin kuin maailman historian loppuhuipennusta. Ja mun vastaus on se, että en usko. Uskon, että eletään mieluummin tätä aikaa. Me kuulette sanomia sodista ja kansa nousee kansaa vastaan, niin edespäin. Koska vielä täytyy tapahtua asioita ennen kuin Jeesus palaa, joka on meidän kristittyjen toivo. Pelastushistorian seuraava huippukohta, johon palaan sitten seuraavassa osassa. Näin rohkeinen sanottaa, Jumala tietää, onko väärässä tai en. Kolmas sinetti, musta hevonen, ilmestyskirjan luku 6 ja 5. Kun karitsa avasi kolmannen sinetin, kuulin kolmannen olennon sanovan, tulee. Siinä samassa näin mustan hevosen ja sillä, joka istui hevosen selässä, oli kädessään vaaka.
Minä kuulin äänen, joka tuntui tulevan noiden neljän olennan keskeltä, ja se sanoi, mitta vehnää denaarilla, ohraa 3 mittaa, öljyyn ja viiniin, älä koske. Eli denaari oli työmiehen päiväpalkka. Ja nyt tämä voidaan ymmärtää ihan täysin niin, että yksi mitta, eli yhden ihmisen päiväannos vehnää, saa yhden ihmisen päiväpalkan. Ja edullisempaa ohraa, sitä saa 3 ihmisen päiväannoksen. Yhden päivän palkalla. Ja edelleen Jeesuksen eskatologinen testi seuraa täysin tätä sinettien avaamista. Matteus 24, jakee 7 loppuuseen, jakee 8. Joka puolella on nälänhätää ja maanjäristyksiä, mutta kaikki tämä on vasta synnytystuskin alkua. Huomatkaa, mitä hetki sitten sanoi. Te kuulette sanomia sodista. Kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Mutta älkää antako näille säilyttää itseänne. Tämä kaikki nyt tässä kohti on synnytystuskien alku. Ei huipentumaa, vaan alku. Jumala tietää tarkkaan sen ajan historian, joka on vielä toteutumatta, ja miten hän vie asioita eteenpäin. Meille sitä tietoa ei ole annettu, mutta meille on annettu Jumalan sana, jonka kautta me voidaan ymmärtää, missä ajassa eletään silloin, kun eskatologiset tekstit toteutuu. Sillä ne avautuvat tarkasti silloin, kun ne toteutuvat. Ja senkin kautta meitä rohkaistaan katsomaan päämäärää, joko on tuleva kirkkaus. Jumalan tuleva kirkkaus. 4. sinetti, Tuhkaharmaa hevonen, Ilmestyksen 6:7. Kun karitsa avasi 4. sinetin, kuulin 4. olennon sanovan, tulee. Siinä samassa näin tuhkanharmaan hevosen, se joka istui hevosen selässä, nimeltään Kuolema, ja sen jäljessä tuli Tuolema. Ja otan jakeen 8 vielä. Ratsastajille annettiin valta 4. osaan maata, ja saivat tappaa nälällä, miekalla, nälällä, rutolla, ja jättää loput villipetojen kynsiin. Eli Jumala on asettanut rajat silloin, kun nämä sinetit toteutuvat. Jumala on käyttänyt näitä miekalla, nälällä ja rutolla, kun hän on Israelia taivutellut, kun se on kääntänyt hänen selkänsä historiassa. Näin voidaan ymmärtää Raamatun ilmoituksista ja Raamatun ulkopuolisista teksteistä. Ja Jumala on käyttänyt näitä myös Suomen kansan historiassa, kun se on taivuttanut meitä takaisin yhteyteensä. Olen siitä pitänyt Raamattutunnin, en lähde sitä käymään nyt läpi. Ja Jumalan tarkoituksena on ollut taivuttaa takaisin yhteyteensä niin, että hän saa antaa siunauksensa, joka on siis suurin tarve hänen sydämelleen. Ja tämän, mitä nyt esitän, sain sydämelleni kerran Lapon tuomiokirkossa, kun katselin näitä kuvat Lapon tuomiokirkon siellä kupolista olevat hevoset ja yhden jumalanpalveluksen aikana. Sitten kattelin niitä ja mietiskelin, ei saisi varmaan liikaa olla niin omissa ajatuksissa vai kuunnella, mitä siellä puhutaan. Mutta siinä tapauksessa mä kattelin noita hevosia ja mulle tuli tämmöinen ajatus näistä hevosista. Jos tuo pitää paikkansa, että se on valhe, niin kuin usko, tuo valkoinen hevonen sillä ratsasta. Seuraava on selvä, se on sota ja sitten on nälkä ja on kuolema. Niin ajatus tuli tämä valhe. Tuottaa sota. Se on poikkeuksetta näin, ja se on tänä päivänä erittäin ajankohtainen Ukrainan sotaan liittyen. Sota tuottaa nälkä. Hyvin konkreettinen. Jos viljasadot jäävät nyt saamatta Ukrainasta ja Venäjältä, niin jotkut maat näkevät nälkää. Muun muassa Lähi-idästä löytyy maita, ja mainittakoon erikseen Egyptiä, joka on riippuvainen Ukrainan viljasta. Ja nälkä tuottaa kuolemaa. Ja tämä on se ajatus, joka itse tuli. Ja haluan tuohon valheeseen tarttua, vaikka muistaakseni ensimmäisessä osassa siitä lyhyesti mainitsin, mutta
Minua on puhutellut jo silloin 24. päivä helmikuuta, kun Venäjä hyökkäsi laajamittaisesti Ukrainaan, niin se samankaltaisuus, miten asiat etenevät talvisodan alla ja Ukrainan sodan alla, ja valitettavasti tämä fraasi historia toistaa itseään, näyttää jälleen kerran olevan totta. 26. päivä marraskuuta 1939 Neuvostoliitto lavasti mainitut laukaukset. Kun Neuvostoliitto hajosi 1991, niin venäläiset tutkijat myönsivät, että tämä oli valetta ja ne oli lavastettu. Neuvostoliitto itse ampuivat nuo laukaukset. Ja näin he saivat tekosyyn tuossa alapuolella kappaleen irti sanoa Neuvostoliiton ja Suomen välillä ollut hyökkäämättömyys sopimus, joka oli laadittu 1932, jota oli jatkettu 1934 ja joka oli tuolloin voimassa vuoteen 1945 saakka. 4 päivää ennen, kun Neuvostoliitto aloitti talvisodan mainitun laukauksen, Venäjän Yhdysvaltain suurlähettiläs Anatoli Antonov ilmoitti 18. päivä helmikuuta tänä vuonna, että Ukrainan puolelta tulitetaan Itä-Ukrainan alueella, eli Donbassin alueelle, Donetskin ja Luhanskin alueella olevia venäläisiä ja separatistisia joukkoja, joita siis venäläiset tuki. 4 päivää myöhemmin, kun Vladimir Putin tunnusti Donbassin ja Luhanskin kansantasavallat itsenäiseksi kansantasavalluksi ja ylitti niiden rajan 22. päivän. Eli mainolan laukaukset 4 päivää ennen talvisodan alkua, väite, että Ukrainasta ammutaan Donbassin alueelle 18. helmikuuta ja 4 päivän päästä ylitettiin tuon Itä-Ukrainan alueen raja. Hyvin samankaltaisuutta ja kaikki valheet. Neuvostoliiton ulkoministeri Molotov piti kuuluisa radiopuheensa päivää ennen talvisodan alkamista. 29. päivä marraskuuta 1939. Ja otan muutaman kappaleen tuosta. Nykyisen Suomen hallituksen vihamielinen politiikka meidän maatamme kohtaan pakottaa meidät ryhtymään välittömiin toimenpiteisiin valtion ulkoisen turvallisuuden takaamiseksi. Hallitus ei voi enää sietää aikaansaatua tilannetta, mistä vastuu kantaa täysin Suomen hallitus. Ja edelleen. Meille vihamielinen ulkoinen lehdistö väittää, että toimenpiteet, joihin olemme ryhtyneet, tähtävät Suomen alueen valtaamiseen ja yhdistämiseen Neuvostoliittoon. Se on pahan suopaa panettelua. Neuvostoliiton hallituksella ei ole ollut eikä ole sellaisia pyrkimyksiä. Seuraavana päivänä koko itärajan pituudelta, joka oli tuolloin noin 1500 kilometriä, 18 divisioonaa aloitti hyökkäykset. Ne olivat täysin hyökkäysryhmiä. Vuorokautta ennen. Ja yksi divisioona, talvisodan aikainen divisioona, oli noin 17800 miestä ja vahva ja tulivoimainen. Ja niitä oli 18 alkuvaiheessa. Kaikki täyttä valmiutta. Jos Suomen kohdalle pannaan Ukraina ja pannaan Putinin puhe 21. päivä helmikuuta 2022, niin aivan samat painotukset käytännössä löytyy hänen puheestaan. Ihan historia toistaa itseään ja loppuun saakka Putin väitti, että hän ei, Venäjän ei ole tarkoitus hyökätä Ukrainaa. Hyvin samalla tavalla asiat etenevät. 1990-luvulla jo kuuntelin ensimmäisen luennon venäläisen ajattelusta, jonka piti nykyinen Jyväskylän yliopiston Venäjä tutkija, tiedusteluversti EVP, Martti J. Kari. Jotkut ovat ehkä nähneet hänet TV:ssäkin. Hän on usein ollut nyt liittyen Ukrainan sotaan. Hän meni nuorena luutnantina 1986 Leningradiin, opiskeli kielen, on ollut Neuvostoliitossa, asunut siellä jaksoja ja myös Venäjä. Tuntee venäjän kielen, osaa sen ja venäläisen
historian ja kuinka se leimaa venäläistä ajattelua tänä päivänä, jota me ei välttämättä lännessä ymmärrä ollenkaan tätä ajattelua. Se ei tee missään tapauksessa hyväksyttäväksi sitä, mitä Putin tekee. Ei ollenkaan, mutta se tekee sen ymmärrettävämmäksi, minkä takia tämmöinen illuusio on tuolla Kremlillä tänä päivänä ja haluan korostaa. Ja kuuntelin, olen kuullut sitten Martti J. Kari kaksi kertaa senkin jälkeen, viimeksi 2020 maanpuolustuskorkeakoulun Venäjän seminaarissa, juuri ennen kuin korona alkoi. Olin siellä maanpuolustuskorkeakoulun liiton erinomaisessa seminaarissa, jossa oli ulkopoliittisia instituutin luennoitsijoita ja sitten Martti J. Kari myös pääesikunnasta. Kerstin Kruunva, muun muassa tämä Venäjällä pitkään ollut toimittaja, joka myös tuntee venäläistä sielumaa. Erittäin hyviä luentoja ymmärtää tavallaan tätä näkökulmaa venäläisestä näkökulmasta, ennen kaikkea Kremlin. No Martti J. Kari on tuonut tämän esille oikeastaan joka kerta, että Venäjällä on useita valhesanoja. Ja mä nyt liitän tähän ensimmäiseen hevoseen tämän. Pysytään mukaan. Ja siihen, että jos on, katsokaa, kuka tätä eksytä. Mitä se tulee ajalliseenkin tilanteeseen läsnä. Eli yksi näistä Venäjän valhesanoista on vranjo, joka tarkoittaa taktista totuutta. Eli se yhteisön johtaja tai kansakunnan johtaja, sillä on lupa valehdella kirkkain silmin päin näköä, jos se tuottaa sille yhteisölle tai valtiolle ehdotonta etua. Ja kaikki tämä näkyy jo Stalinin aikana Molotovin puheessa liittyen talvisotaan, ja se näkyy Ukrainan tilanteessa. Putinin puheessa, suurlähettiläiden puheessa ja tiedottajien, Kremlin tiedottajien puheessa. Ensimmäinen, joka kärsii, tappii ja menehtyy sotien alla, on totuus. Se menee valitettavasti tällä tavalla. Ja niin kuin sanoin, valhe tuotti, sota tuotti, kuolema, nälkä tuotti, kuolema. Ja tämä näyttää siltä, että historiassa toistaa itseään. Nyt pyydettynä pidän lyhyen näkökulman liittyen tähän NATO-keskusteluun, joka liittyy nyt jännitteelliseen tilanteeseen, eli sodan uhkaan. Sitähän sitten näytöllä katsoen tänä päivänä tarkoittaa. Ja näin niin, että oltiin NATOssa tai ei, niin Suomen ehdottomasti Raamatustakin nouseva näkökulma, josta on pitänyt kuningas Hiskian ajasta täälläkin Raamattu tuli. Lähtökohta on se, että me käytetään ymmärrystä ja kansallisia resursseja ja että meillä on uskottava kansallinen puolustus. Että me itse huolehditaan siitä, että me nostetaan sodan kynnys mahdollisimman korkeaksi. Toinen on se, että meillä on rakentavat suhteet kaikkien kanssa, jossa Suomi on ollut aivan maailman tämmöinen edelläkävijä. Täällä on neuvotelleet Neuvostoliiton ja USA:n johtajat, täällä on ollut Etyjit, täällä on ollut Trump ja Putin ja niin edespäin. Me on nautittu luottamusta, on tehty oikeita asioita, enkä usko, että näitä näkökulmia kannattaa hukata. Pysyä diplomaattisiin toimenpiteihin kansainvälisten ristiriitojen ja sotien ulkopuolella. Kolmantena, jota en halua sekoittaa edellä mainittuihin kahteen inhimilliseen näkökulmaan, mutta sitten otan jumalallisen näkökulman, että kansakunta kunnioittaa pyhää ja armollista Jumalaa ja turvautuu häneen. Ja tässä koen tänä päivänä, että Suomen kansa olisi parannuksen teon paikka. Jumalan kunnioittaminen on hänen sanansa kunnioittamista, siihen turvautumista ja häneltä rukouksessa avuksi huutamista. Mä rohkenen ajatella, että tämä on kansakunnan kestävin tuki ja turva. Ja viimeisenä kohtana otan tämän rukouksen. Inhimilliset kaksi näkökulmaa. Jumala antoi järjen ja ymmärryksen, kansalliset resurssit
pidetään asiat kunnossa niin kuin on tehty ja kunnioitetaan Jumalaa ja ollaan hänen edessään nöyrällä sydämellä ja annetaan hänen sanansa vaikuttaa yhteiskunnallisesti, esimerkiksi lainsäädännössä ja niin edespäin. Mä pidin merkistakulun kadeteelle ilmaistaa oppia useita vuosia Suomen linnassa ja mä olin toukokuussa yleensä aina ne pitämässä ja mä en auttanut pitää siellä lounastuntia, vaan mä kiersin, kun oli hyvä sään, sen saaren, joka on erittäin kaunis. Ja muistan, kun tulin ensimmäistä, tai olin käynyt jo aikaisemmin Kuninkaan portilla, mutta en ollut huomannut tuota tekstiä, jonka Augustin Ehrensvärd, joka on siis ruotsalainen sotamarsalkka ja kreimi ja Suomen linnan rakennuttaja, joka ei koskaan tullut valmiiksi. Aloitettiin 70-luvulla rakentaa, mutta ei tullut koskaan valmiiksi. Ja hän hakkautti tuossa diassa näkyvän tekstin, tuon ruotsinkielinen teksti, ja on kääntänyt sen tuohon suomen kielelle jälkimaailma. Seisot täällä omalla pohjallasi, älä luota vielä apua. Näin siis 1700-luvulla hakkautti Suomenlinnan rakennettaja Augustin Ehrensvärd tuohon Kuninkaan portin viereen. Ja jotenkin ajattelin, että elävä Jumala on kansakunnan kestävä tuki ja turva. Ja ainoastaan yhdellä dialla vastaan siihen huutoon, jossa ajattelen oman näkökulmani tähän NATO-keskusteluun. Se on se, että minä en muuttaisi linjaa vielä. Ymmärrän hyvin, tämä ei ole helppo näkökulma. Ja ymmärrän hyvin niitä, jotka on ehdottomasti menossa NATOon. Mutta jos ajatellaan geopoliittisesti, missä Suomi sijaitsee, me sijaitsee Venäjän kahden tärkeimmän alueen kohdalla. Eli Murmanskin alueen, jossa on 3/4 muistaakseni Venäjän laivastovoimasta, ydinsukellusveneet ja laivasto. Sen tähden, että Golfin ansiosta ympäri vuoden päättää Atlantille USA ja Euroopan. Se on Venäjälle strategisesti äärimmäisen tärkeä kohde. Toinen on Pietari ja Viro, Latvia, Liettua ja Puola Natossa ainoa reitti Kaliningradiin, joka on sillanpääasema ja käytännössä katsoo sotilastukikohta tuolla Itämerellä. Ja jos Naton itäraja kulkee täällä meidän itäraja on Naton itäraja, Venäjällä ei ole mitään mahdollisuutta suojata Murmanskia ja Pietaria nykyasejärjestelmiä vastaan. Reagointiaika ei riitä lainkaan. Ei ole mitään mahdollisuutta. Ja joka tarkoittaa sitä, että jos me ollaan Natossa, me ollaan vihollisia. Ja jos jännite kasvaa, sen on pakko työntää meidän itäraja, oma länsirajansa länteenpäin, että se pystyy suojaamaan nuo elintärkeät kohteet, joista kaksi Moskovan lisäksi, niin kaksi on meidän vieressä. Ja yhden ainoan tutkijan on kuullut sanomaan näissä A-studio- tai vastaavissa keskusteluissa, että jos Suomi on Natossa, niin se ei pelkästään saa sitä suojaa, mitä muut peräkuuluttaa, eli ydinasesateenvarjo, vaan me ollaan ydinaseen kohde. Ja silloin, jos jysättää, niin siivoo sen näköinen, koska ollaan etulinjassa. Ja nyt ei ole helppo valinta, kun tällä hetkellä kahdesta vaikeasta valitsisin sen, että uskottava kansallinen puolustus, hyvä ulkopolitiikka, pyritään pysymään jännitteiden ja ristiriitojen ulkopuolella ja turvauttaa elävää Jumalaa. Tämän nyt vastaan siihen huutoon, mitä minulta on kysytty ja ymmärrän hyvin, jos olet asiassa eri mieltä, mutta itse näin sen tällä tavalla ja varsinkin nyt, kun Putin Ukrainan sodan alettua 24. helmikuuta 2022, niin ilmoitti, että jos länsi sekaantuu tähän sotaan, niin seuraukset ovat hirvittävät, jota tulkittiin, että hän on valmis käyttämään ydinaseita
ja olin virassa, kun Venäjä pudotti sotilasdoktriinissa, eli opissa sodankäynnissä ydinaseen käyttökynnystä alaspäin ja on valmis käyttämään sitä tilanteessa, jossa niin ahdistetaan muuttaa. Tällainen näkökulma halusin tuoda esiin. Mutta sitten haluan tuoda sen evankeliumin, eli ilosanoman näiden synkkien näköalojen eteen, jota meidän ei pidä selittää pois. On älyttömän itsensä harhauttavaa se, että me niinkö suojellaan itsemme sulkemalla silmämme ja korvat, vaan meidän on lupa elää täyttä elämää ja nähdä tämä valo, joka loistaa Jeesuksesta, Kristuksesta. Eli valheen vastakohta on totuus, sodan vastakohta on rauha, nälän vastakohta on yltäkylläisyys ja kuoleman vastakohta on elämä. Jos hevoset edusti valkoinen valhetta, punainen sota, sitten kolmas tietenkin nälkä ja kuolema, niin Jeesus on kaikkien näiden näkökulmien vastakohta. Johanneksen evankeliumin luku 14:6. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse isän luo muuten kuin minun kautta. Totuuskin on persoona. Ja absoluuttinen totuus on Jeesuksessa. Efesolaisten 2 ja 14 alkuosa. Rauha. Kristus on meidän rauha. Hän, siis rauhakin on persoonassa Kristuksessa. Ja apostoli Paavali käyttää muistaakseni kaikissa kirjeissään, 13 kirjettä kirjoittanut, niin Jumalan, meidän isämme ja hänen rauhansa olkoon teidän kaikkien kanssa. Tämä on siis se ajatus. Eli Jeesus voi antaa tänä päivänä meille sellaisen rauhan ja turvallisuuden, että tätä aikaa on huomattavasti helpompi seurata ja tietää, se, että Jumala on kaikki hallinnassa. Hänellä on ihan kaikki hallinnassa koko ajan. Mitään ei tapahdu sellaista, mitä hän ei hallitsisi. Hän on päättänyt sallia näitä asioita ja rohkinen ajatella, hän myös taivuttelee yhteytensä. Johannes evankeliumin luku 10 ja 10 yltäkylläisyys. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Hän antaa elämälle merkityksen, olla pelastuksen kohteena armahdettu, hyväksytty, rakastettu, palvelukseen kutsuttu, psykologisten näkökulmista ihmisen perustarpeita, aivan syvimpiä perustarpeita. Ja Jeesus lupaa antaa tämän näkökulman ja ennen kaikkea sisäisesti antaa meille täyttä elämää. Ja kolmas elämä, Johanneksen evankeliumin luku 11, 25 ja 26. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun, saa elää vaikka kuoleekin, eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko tämän? Eli iankaikkisen elämän lahjan jokaiselle, joka uskoo Jeesukseen ja tämän sanan. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Tuli juuri Jeesuksen eskatologisen tekstin edessä, kun olen miettinyt tätä, joka uskoo minun saa elää vaikka kuoleekin. Eli nyt, jos me nukutaan pois, tai meillä lähinnä nukkuu pois uskossa Jeesukseen, hän saa elää vaikka hän kuoleekin. Hän odottaa sitä ylösnousemuksen aamua, johon tuo myöhemmin palata. Ja joka elää ja uskoo minun, ikinä kuolee, uskotko tämä? Ne, jotka elävät täällä silloin, kun Jeesus palaa, ne eivät ikinä kuole, vaan ne muuttuvat yhtäkkiä silmänräpäyksessä, johon tuun palaamaan sitten, jotka liittyy Jeesuksen paluuseen. Viides sinetti, marttuurien sielut alttarin alla, ilmestyskin loku 6, 90, kun Karitsa avasi viidennen sinetin, näin alttarin alla niiden sielut, jotka oli tapettu Jumalan sanan ja oman todistuksensa tähden. Ne huusivat kovalla äänellä, kuinka kauan kestää, valtias, sinä pyhä ja tosi, ennen kuin lausut tuomiosi ja kostat meidän veremme maan asukkaille.
nämä marttyyrit kuolemaan kokeneet huutavat oikeutta. Heidät on epäoikeudenmukaisesti syyttömästi tapettu. Ja niin kuin on tullut esille, kristityt ovat tänä päivänä maailmassa kaikkein eniten vainottuja ryhmä. Kaikkein eniten tänä päivänä kristityt useilla eri mittareilla mitattu. Meillä on vaikea täältä Suomen lintukodosta sitä sillä tavalla niin kuin ymmärtää ja nähdä, varsinkaan sitä ei pidetä mediassa niin yllä. Mutta jos mennään World Watch-listoja lukemaan tai vastaavia, niin nähdään, mikä on totuus. Ja paljon syytä rukoilla vainottujen puolesta ja myös käyttää kanavia, marttyyrien ja äänet vastaava, jolla voidaan tukea heitä ja antaa heille palkata asianajajia ja vastaavia, että heitä voidaan oikeudessa puolustaa. Ja näin on tehty ja vapautunutkin. Edelleen luku 6, ilmestyskirjaa ja 11. Silloin meille kullekin annettiin valkea vaate ja niitä kehotettiin odottamaan rauhassa vielä vähän aikaa, kunnes niitä ja niiden veljiä, niiden lailla surmattuja Jumalan palvelijoita olisi täysin määrä. Eli näin Johanneksen ilmestys ja edelleen Jeesuksen eskatologinen puhe etenee kronologisesti täsmälleen samassa marssijärjestyksessä. Matteus 24:9. Silloin teidät pannaan ahtaalle, monia teistä surmataan ja kaikki kansat vihaavat teitä minun nimeni tähden. Monet silloin luopuvat ja kavaltavat toisensa ja vihaavat toinen toisiaan. Näin siis Jeesus itse eskatologisessa puheessaan. Ajattelen sillä tavalla, että silloin kun ihminen joutuu Jeesuksen nimen ja todistuksen tähden todella hengenvaaraan, niin kun hän luottaa Jeesukseen, niin hän saa kokea sellaisen ihmeen, että hänelle tulee rauha, jossa hän on valmis menemään marttyriuteen saakka. Ja sehän on ihme. Sitä ei voi selittää loppuun saakka, vaan elää sisimmässään todeksi. Ja meidän on hyvin vaikea ymmärtää sitä, kun me kamppaillaan monta kertaa sen kanssa, että voidaanko me todistaa Jeesuksesta ja kertoa, että mä oon Jeesuksen seuraaja ja mä oon uskossa Jeesukseen ja tahdon luottaa Jumalan sanaan. Mutta sitä ei saa väheksyä, koska aina kun ollaan todistajia ja ollaan tunnustamassa Jeesuksen nimeä, aina ollaan näkymättömässä maailmassa strateginen kohde. Ja siinä on hyvä tietää se, että saa turvata Jeesukseen ja jos epäonnistuu, niin pyytää. Herra, mä haluan, auta mulla. Mä haluan selvitä niin, että mä voin olla sinun todistajasi tavalla, jolla sinä tahdot minua käyttää. Ja sitten 6. sinetti, kosmiset katastrofit, ilmestyjä 6, 12 ja 13. Minä näin, kuinka Karitsa avani 6. sinetin, maa järkkyi ja vavahteli ja aurinko pimeni mustaksi kuin suruvaate. Ja kuu muuttui kauttaaltaan verenpunaiseksi. Taivaan tähdet putosivat maahan, niin kuin viikunat varisivat kuusta, myrskyn sitä ravistellessa. Ja edelleen luusta 6, eikä 14, eikä se 17. Taivas hävisi näkyvistä kuin kirja, joka kääritään kokoon, ja kaikki vuoret ja saaret siirtyivät paikaltaan. Maan kuninkaat, ylimmykset ja sotajoukkojen johtajat, rikkaat ja mahtavat miehet, ja kaikki muut, niin orjat kuin vapaat, piiloutuvat luoliin ja vuorten rotkoihin ja huusivat kuorille ja kalliolle, kaatukaa päällemme, kätkekää meidät valtaistumilla istuman katseelta ja karitsan vihalta, heidän vihansa suuri päivä on tullut, kuka voisi nyt kestää. Nyt mennään Johanneksen ilmestyksessä ensimmäistä kertaa maailman historian loppuvaiheeseen, joka rupeaa tarkentumaan ja jos tämä 7-lukusymboliikka on yksi avain näkökulma, jota tuun jatkossa käymään läpi. Tähän päättyy Johanneksen ilmestyksen luku 6, eli 6. sinettiin. Ja Jeesus itse taas etenee eskatologisessa puheessaan, Matteus 24:29. Mutta kohta noiden päivien ahdingon jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoaan, tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voivat järkkää. Ja nyt puhutaan suuresta ahdistuksesta. Viittasi jo aikaisemmin, en usko, että tätä aikaa edetään. Jumala tietää tarkkaan,
milloin edetään. Ja se avautuu sitä mukaan, kun ne toteutuu. Ja edelleen Matteus 24, jakeet 30-31. Silloin taivaalle ilmestyy ihmisen pojan merkki, toivon näkymä. Kaikki maan suukunnat puhkeat valituksi, niin kuin kuudennen sinetin kohdalla ilmestyskirjassa oli. Mentiin paettiin vuorten rotkoihin, pyydettiin, että kaatukaa päällemme. Kaikki maan suukunnat puhkeavat valituksi, kun näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä, suuressa voimassa ja kirkkaudessaan. Suuren torven soidessa hän lähettää enkelinsä neljälle ilmansuunnalle kokoamaan kaikkialta maan kaikista ääristä ne, jotka hän on valinnut. Ja tässä vaiheessa jo korostan, kun opetetaan näkökulmaa, että Jumalan lapset eivät tule maailmanhistorian loppuvaiheessa olemaan ahdingossa mukana. Sitä on erittäin vaikea sovittaa ilmestyneiden teksteihin ja Jeesuksen eskatologisiin puheisiin. Nyt ollaan oltu suuressa ahdingossa. Taivaiden voimat on järjettynyt. On ollut vainoja ja muita. Ja nyt tapahtuu se, että Jeesus palaa. Ja suuren torven nykykäännös pasuna soidessa hän lähettää enkelinsä, jotka kokoavat hänen valittuunsa neljältä suunnalta. Eli Jeesus hakee omansa pois suuresta ahdistuksesta. Mutta kaikkein pahimmasta seurakunta selviää siitä seuraavalla kerralla. Eli Jumalan vihan valjoista. Koska Jeesus on kohdannut jo Jumalan vihan meidän sijaisena. Sen takia kaikkein pahin uskon seurakunta ei ole. Mutta ei välty siitä suuresta ahdistuksesta, josta Jeesus itse puhuu. Ja tätä haluan valottaa jatkossa. Ja taas, kun on näytetty vaikeita vaiheita, niin tulee taivaslu. Johannes, sille näytetään, mikä on Jumalan lasten pää. Hän näkee iloa ja ylistystä ja mieltä, ettei hänen katseensa jää näihin, mitä hän on nähnyt juuri edellä, vaan hän näkee sen päämäärän ilon ja riemun ja toivon, mikä on annettu jokaiselle meille. Otan tuosta luvusta 7 joitakin kohtia tähän loppuun. Tämän jälkeen näin suuren kansanjoukon, niin suuren, ettei kukaan kyennyt sitä laskemaan. Siinä oli ihmisiä kaikista maista, kaikista kansoista, heimoista, ja he kaikki puhuvat kaikkia kieliä. Helppo ymmärtää, että kaikkien aikojen pelastuu. He seisovat valtaistumia karitsa edessä yllään valkeat vaatteet ja kädessään palmun oksa ja huusivat kovalla äänellä, pelastuksen tuo meidän Jumalamme, hän joka istuu valtaistuilla, hän ja karitsa. Yksi vanhemmista kysyi minulta, keitä nämä valkeavaatteiset ovat, mistä he ovat tulleet. Minä vastasin, Herra, sinä sen tiedät. Hän sanoi minulle, nämä ovat päässeet suuresta ahdingosta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaiseet ne karitsan veressä. Sen tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä hänen pyhäkössään päivin ja öin. Hän, joka istuu valtaistuimella, on levittänyt telttansa heidän ylle. He ovat tulleet suuresta ahdingosta, lukematon joukko, kaikista kansoista, kansainvista ja kielistä. Ja nyt he saavat ylistää ja palvoa heitä, jotka ovat heille pelastuksen tuottamia ja lahjana antamia. Ja Johannes saa rohkaistua tämän taivaslun äärellä ennen kuin Jumala avaa 7 sinetin, joka sisältää 7 pasunaa. Ja 7 pasunaa tarkentaa 6 sinetin aikaisia tapahtumia. Näin 7 pasuna, 7 sinetti, 7 pasunaa ja 7 pasunaa tarkentavat 6 sinetin aikaisia tapahtumia ja yhdistävä tekijä Jeesuksen paluuseen liittyen Jeesuksen eskatologisiin teksteihin, liittyen Paavalin
opetuksiin kirjeessä ja ilmestyskirjaan on Vasu. Uuden käännöksen mukaan Torvi. Ja siellä tulee sitten se toivo, jota me saamme odottaa. Rukoillaan yhdessä. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitetään elämän sanasta ja siitä, että sä ilmaisit siinä itsesi, oman olemuksesi, sinun rakkautesi, armollisuutesi, sinun pyhyytesi, oikeudenmukaisuutesi ja sinun uskollisuutesi. Herra, tässä me ollaan sun edessä, jonka edessä kaikki on armolta ja alastetta. Me kiitetään Jeesus siitä, että sä hyväksyt meidät, kun me lähestytään sinun nimessä ja veressä. Tunnustetaan syntimme ja keskeneräisyyttä. Kiitetään ja ylistetään Jeesus sinua siitä, että sä oot avannut ristillä, veresi vuorattamalla, uhraamalla itsesi meille tien armoa ja sen ytimen anteeksi antoa. Ja saadaan nytkin uskoa kaikki syntimme anteeksi. Sinä täytä meille pelastuksen ilolle ja riemällä. Sun armon ja totuuden henki. Auta meitä ymmärtämään yhä enemmän sun sanasi. Anna sen rohkaista meitä, lohduttaa meitä, kirkastaa toivon näkökulmaa. Herra, me rukoillaan, että tänäkin iltana se, mikä on sinun mielesi ja tahtosi mukaista, se saa sulautua uskossa meihin. Ja se, mikä sitä ei ole, niin se saa pyyhkyä pois. Ole kiitetty ja ylistetty elävä Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.